Ja se haikki on se nimenomaan se tuskan maksimointimuoto, jotta päästään sitten niinku nauttimaan niinku paremmasta. Ja onhan se niinku haikin jälkeen on tää helvetin hieno päästä niinku oikeesti tupalle ja fiilistellä täällä sitten rankapäivän jälkeen. Se on ehdottomasti jatkoon. Täällä on kyllä kaikki haikkilajit ollut, että on niinku mutapolkuja, suota ja märkää polkuja ja edessä kävelyä. Ei oo tarvinnut niinku paljon kuivaa pystyy kävelemään. Sehän täällä pulahtaa. Mut oliks siinä? Ei ollut saunaa. Tekee ihan uuden ulottuvuuden tähän haikkiin. Tässä voidaan vaikka haikata joku lisälenkki, jos halutaan. Lopussa varmaan yhdellä sun toisella alkoi vähän jalka painaa, mutta kyllä se niinku pisti hymyn huulille, kun huomasi, että ei Annella taisi olla niinku eniten raskasta. Ja niinku siitä sai sitä virtaa. Ja Anne kärsii. No nyt on pakko vetää! Ei me päästä rantaan! Se olihan toi kasvanut ihan vitusti siitä edelliskerrasta. Ehkä se nyt siihen melomiseen alat kikkailee. No niin, tässä on todellakaan. Tästä se menee. Lähtee. Hyvä päivä takana. Joo, on tossa kassarissa kyllä tommonen karvasuus. Ihan hyvin tuo hotsportti kyllä peitti sen. Joo, ei se enää tässä vaiheessa, niin viina kuin viina. Niin se uppoo, ei maistu miltään.